Helsinki. 1952. Olympialaiset. Näyttämö jonkin ainutlaatuisen syntymälle. Kaupunkiin ja sen ravintoloihin virtaa ennennäkemätön määrä vierailijoita. Ravintoloiden kiirettä helpottamaan syntyy juoma, jollaista maailma ei ole ennen nähnyt. Hartwall Original Long Drink. Sen jäljittelemätön maku on yhdistelmä giniä ja greippiä. Se on aidon lonkeron maku. Ja vain aito voi pysyä aitona. Original Long Drink valmistetaan edelleen alkuperäisen vuoden 1952 reseptin mukaan. Vain yksi voi olla. Aito lonkero.